Hei vaan taas kaikille, tervetuloa taas kerran uuden indie-pelikokeiluun, ja tämä on tällä kertaa semmonen pelin nimi, jota mä en pysty lausumaan. Ei kun tää ei ollut se, tää oli The Way of Yiji! Kuten näette, tuossa ilmeisesti lukee The Way of Yiji. Tää on tosi kivasti stylistetty toi, niinku, toi logo periaatteessa. Periaatteessa saat selvää siitä, periaatteessa taas et, mutta here we go, mennään eteenpäin. Mistä mä painan? Okei, okay, enteriä. Arrow keys to walk. Okei, okay, hieno homma. Okei, okay. Hei, mulla on pikku lapsi mukana. Z to interact with the world. Okei. Okay. Voinko mä interaktoa tän kanssa? En sun kanssa. Wow. Welcome, Otto. This is the temple. In this place, you and ambience are one and the same thing. Your objective is very simple. Encounter the light code and save your son. You will die. The temple has four worlds. You will be in them at the same time. This is the uniqueness of the temple. You will learn how to access it. Take that first makimono. It will help you understand the essence of light lively. Press K to see it whenever you need. Ko? Okei! Ko kokeutu read. Okei, check it, whisper. Se to interact, Otto, Yiji, map, what the fuck? What am I looking for? Okei. Mä menen pois. Okei, okay, mä en pääse pois. Mitä ihmettä mä teen? Okei, okay, mä menin todella. Okei, okay. The entire road that leads to the Temple of Light was protected by us. I'm the gardener, a member of Brotherhood of the Living Lights. Living. Miten mä osaan puhua taas englantia? Ei mulla ole vähän loistava. Okei. Okay. What the? Hei! Garden! Metkä pois tieltä! Mä halusin lukea ton! Metkä pois tieltä! What the fuck? Mitä mä tein? Rikos mä... Simple people just leave, but only the friends of light understand the power of life. In the forest, in the caverns, in the villages, there are guides everywhere, because the mind as well as temple is everywhere, samurai. A rabbit approaching you, curious. A plant that catches your attention, a rock. Okay. Ah, toi lakas. A sound that seems to come from nowhere. They all can be guides sent by us to give you directions. And above all, stay tuned to hear a whisper. There's only one way to know. When you feel that there is a tuning, look and listen carefully and then tap C to fix the tuning. But how, Gardener, in my journey, will I be able to restore the energy that is slipping away from me? When the shadows spoiled our village, they left with themselves all sacred umeboshis, except this. Friend, you are dying, but it will give you the energy you need for now. Okay, what the fuck? Okay, mä tarkoitus olla tässä. Okay, mä menen alas, okay, I don't know what I'm doing. Okay, heppa. Mikä sä oot? Mä tiedän, miksi mä säikähin tota. Aika mä oon vaan idiotti. Okay, wow. Hop, hop, pikku hyppi tolle. Hoppa, hoppa. Oho. P-stä, okay, pausettaa. Okay, you need to collect four light stones to open the gate. The animals are your senses. Okay. Mitä se? Okay, se osa vaan lukii toi P-juttu. Okay, selvä. Joo, bling bling. Hieno gulin bling bling. Okay, ihan maata vaan opeta. Okay. Mikä sä oot? Okay. Oot se mikä? You can chase the flow of space and time. Seek it to whisper to animals. Tuolla on yksi blogi, mikä meidän pitää saada. Mutta miten me sinne päästään? Tää ukko ei oo mikään Mario hyppimisen taidossa. Wait a minute. What the? What? Mitä mä tein? Onks tuo olevina kala? Tai jotain? Ai mä liikutan tätä kalaa. Lol. Mitä ihmettä? Miks mä liikutan tätä kalaa? Mitä ihmettä? Onks mä akvaariossa? I don't know, what the... Mä keräsin jotain. Mä en tiedä yhtä mitä. Hei, peli! Peli lagaa, peli lagaa, lagaa, lagaa peli! No!
Herran jestas, mistä tää lakaminen johtuu? What is going on? Siis miksi mä oon kala? Why I am a fish? Voinko mä teille jutella? Mä voin tehdä teille mitään. Ei tuolla taas joku kilvojuttu. Okei, mä saan ensimmäisen! I don't know what I'm doing. Pitääks mun nyt sitten vaan niinku lopettaa olemasta kalaa? Niinkö? Okei, niin näköjään. Okei! Okei, mennään alas. Whee! Mitäs hirveeksi se täältä löytyy? Mikäs sä oot? To meditate, breathe, call me. Okei, ei tollasta. Mitä sanoit? Take this gift, meditation makimono. Kiitos. Niin miksi tuo ilmestyy aina? You need to activate this stone. Fight the Gemini birds in the mountain. Mountain. Okei. Hei, siinä on pikku bubu. Mä oon pikku bubu. Mä oon pikku bubu. This stone is special. It is activated if you bring a drop of orange water. There is a special water for in the cave. Just there. Hei, mä haluaisin tuon ottaa. Bubu, miksi et saa otettua sitä? Mun pitää siis tuoda jotain oranssia vettä. Tai jotain, I don't know. I don't know. Mä oon... Okei. Okay. Cool. Mitäs teille kaudelle kuuluu, te jotka vaan seisoskelet täällä? The light will teach you to whisper to the animals and listen to them. The light will teach you to listen to and tune everything around you. The light is the life, living light. Light will... Joo, mä ymmärsin jo. Okei, okay, mä en vois poistua. Joten... Hypitän vaan tästä pois, eli hoppa, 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 hoppa. Tuo vaan pilisyttää tuota. Niin mikä tää nyt on tää... Tää. Mä pystyn vaihtamaan lennosta mun aluetta. Okei. Okay. Wow, mä oon hevoille! Mä menen sekaisin. Mitä ihmettä tässä tapahtuu? Mä oon... Yeah. Kiva aestetiikka on tässä pelissä kyllä. Mikäs sä oot? Et mikä? Miks mä oon vaan hevosella? Nää valot on tosi nättejä. Ihan niinku jumalattoman kaunistahan tää on, mutta... Mä ollaan vaan niinku aivot nyt semmosella alueella, että mä en oikein ymmärrä mitä ihmettä mä teen. What am I even supposed to do? Okei. Okay. Nyt tää jumittu paikalle tää hevonen. Oi! Tää vaan liikkuu niinku itestä ilman mitään syytä. Selvä, whatever, en mä kyseenalaista. Mä voin kuitenkin tässä niinku Okei, älä tanssi veneessä. Se on elämän opetus teille kaikille, älkää tanssiko liikkuvassa veneessä. Te tiputte veteen ja kuolette. Okei, sit pystykö mä nyt mitään tekemään muuta kuin vaan seuraamaan tätä. Anything going on? Okei. Tää island näyttää olevan aika iso alue, koska mä oon toi pikkunen valkoinen neliö tossa mun NS minimapissa tossa oikealla ylhäällä. Ja tää liikkuu tosi hitaasti, joten... Voinko mä sulle puhua, haikara, vai mikä sä olitkaan? Okei, okay, en voinutkaan. Okei, okay, hop. Okei, okay. wow, laki! Taas! What? Tää vaan lakittaa! What is going on? Okei. Okay. Mitäs lintu? Mä vois sulle jutella. Mä oon jo tuolla. Kissa, mä vois sullekin jutella. Ukko, mitä sä haluat?
The rain reveals a light stone. Learn from the makimono. Okei. Okay. Okei. Okay. Mistä se makimono? Se oli koosta. First sequence, second sequence, third sequence, fourth sequence. Haiku. Okei. Okay. Mä en tiedä mitä tässä tapahtuu, älkää sä yrittäkö kysyä multa. Basho! Okei. Okay. Yes. Tuolla on kiiluva neljä. Meidän pitää saada se. Siellä on toinen. Meidän pitää saada se. Ja siellä on taas ovi, joka meidän pitää saada auki. Eli näyttävästi meidän jokaisessa näissä neljissä alussa pitää saada nuo kaikki neljä noita kiiluvia juttuja. Että me tota niinku saadaan ovet auki jokaisessa jutuissa, joka vie todennäköisesti meitä eteenpäin. En mä tiedä, siis mä on vaan ihan niinku nyt auki mun pää. Onko tässä, miten mä voin kävellä tällä ja taas lakapeli? Minne mä ois menossa? Laki. Outoa lakitusta, mä en tiedä. Varmaan johtuu mun koneesta. Mun koneet jotenkin joku nyt rasittaa jotenkin yllättävän paljon, mä en tiedä mikä. Okei, täällä on tos kilukello. Wow, valo, tai eroosa, valo, au! Sä poltat mun retinat. Laki. Okei, oliks tää mukaan oleminen oikea suunta? Mä en päässyt toiseen suuntaan, mennä. What the? Okei. Whatever. Pääsinkö mä tänne? Pääsin. Mä pääsinkö? Missä mä oon? Joo, mä liikun kyllä näköjään, mutta kun vitja mä oon niinku tän koko jutun takana, mitä ihmettä? Mikä oli tohki paikan pointti? Mä en ymmärrä tätä paikkaa. Tää paikka on ihan sekas. Okei, katsotaan jos me löydetään täältä jotain. Täällä on taas killukello. Bam! En oo vieläkään niinku tiennyt, mitä noi tekee noi kilkuttajakellot. Tää peli ei anna oikeesti mitään niinku neuvoa sulle. World map meditation passcode haiku. Meditation. Joo. I get it! Voitko sulkeutua? Kiitos. Okei, okay, pause. Koodi. Ei kun piti olla koota. Jumalauta tämmönen vaikeeksi. Siis koota! Miks mä en voi lukee? Kusetät sä mua? Aiku. Okei, okay, whatever. Entäs mä voin mennä tänne? Tsiikataan nyt nää kaikki paikat läpi. Mä en tästä siis pelissä aio tehdä mitään pitkään lesbettä. Tää on vaan niinku tämmönen... Five letters should sound simultaneous. There is a striped owl knowing about concurrency. She lives on the island. Niin mä en tee tästä pitempään let's play, mä vaan ajattelin, että mä näytän teille, että minkälainen tää peli on, koska tää näytti tosi kauniille. Mutta en mä tiedä, että tää on tämmönen, niinku... Mitä vittua? Mororiikin kukko. Ja mä en saa tota auki, tuolla vaan istuu joku ukko silleen ihan yksinen ton ison kiven takana. Niin että te saatte sitten itse kokeilla, että linkki taas aina löytyy tuolta alhaalta tähän peliin, että jos te haluatte itse testata, ja toi ei, tossa ei ole mitään järkeä. Niin te saatte itse testata peliä, jos te pelaatte tämän läpi, niin kertokaa ihmeessä, jos te jo saatte tämän pelattua läpi, niin mä haluaisin tietää, mitä tää niinku tapahtuu tässä. In the village, there is a child playing with little cat. It loves to play Go. Okay. The wide landscape is free to cry. Take the paws, makimono. Bonus to play. Okay. Pause.
F go what? D A H D G M N N N M K ei koota kun G F ei toi tee noista napeista mitään, mitä ihmettä? We have a light stone, do you have the black and white pieces to play go? No ei mulla mitään sellaisia oo! Okay. Oh wow, mä luulin että se ei liikkunut. Yhtäkkiä mulla on 2000 täytetty noita punaisia vasemmalla noin punaisia laatikoita. Mitä ihmettä, I don't know. Mitä sä tiedät? Mä tiedät sä yhtä... Ah! What the fuck? Okei, mä lennän. Millä vitjan linnulla on näinkin iso tää... Niinku tommonen nokka sakli, se on niinku pitempi kuin se sakli itee. Tää mitään ihmettä. Siis, otinko mä nyt sen vai en? Kait mä se otin. Pääsinkö mä muualle lentämään tällä? Oh, mä en pääs tästä enää alaispäin. Mulla on vaan harmi. Okei, okay, noni, stoppa. Noni, okei, okay, okei, okay, whatever. Tää peli on... Antaa mulle niinku... Tää peli antaa mulle niinku semmosia... Selkäpiitä menemiä, semmonen chille, semmosia... Niinku kylmiä väreitä, mä en tiedä miksi. Tässä on jotain ahistavaa tässä mestassa, en tiedä mitä, mutta tää on myös kaunilla tavalla ahistavaa, mutta jätetään tää pelaaminen ja tää, ja totta, te saatte itse testata tätä ja kokeilla, jos te saatte pelattua läpi. Tää vaan nyt on tämmönen näytös, että minkälainen tää on. Paitsi jos te tosissaan haluatte nähdä tätä lisää, niin te saatte siihen vaikuttaa. Kirjoittakaa kommentteihin tonne alas, haluatteko te lisää. Jos te ette halua, niin älkää kirjoittakaa sitäkin mitään, niin sit mä tiedän, että mä en jatka tätä pelailua, joten kiitoksia taas, kun olitte mukana. Toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte parkasta, tykkänappi siellä alhaalla. Arvostaa se todella, jos teette. Muistakaa tilata mun kanavat, että teette melko minulla tulee uusia videoita. Ja muistakaa myös jakaa videota kaverituttavasti vaikeille. Vaan nähdään taas ensi kerralla ja se on moi moi!